kertokaa mulle, että ruskea vai punainen. Tän näköiset niistit tuli. Mä tykkään ihan sikan näistä. Ja mä värisin sen itse asiassa tällä Schwarzkopfin Live XXL kolorilla. En tiedä mikä tän niin kun se virallinen värinimi on, mutta siinä on tällainen kikkuratukkainen nainen. Se oli ainoita laatuaan, joten ette voi erehtyä. Sitten on tullut ihan sikan kysymyksiä esimerkiksi Instagramissa ja Askissa, että voisiko tehdä sellaisen videon, niin kuin että kertoisin, että niin kuin hoitovinkkejä tälle tukalle. Ja joo, voin tehdä. Ja pistäkää niinku kysymyksiä tonne alas siihen liittyen, koska en mä muuten tiedä, että mitä te haluatte tietää niin kuin tästä hoidosta. Tai siis tämän punaisen säilyttämisestä ja ylipäätään sen tukan hoitamisesta. Niin, mitä mieltä te olette mun tukasta? Mä tykkään siitä ihan sairaasti. Se oli kyllä paljon tummenpunaisempi vielä eilen, mutta koska mulla ei ole vielä color maskia, niin se on vielä vähän tällainen. Tai siis siitä lähti väri aika hyvin pois, koska punainen värihän ei pysy hiuksissa niin kuin normaalit värit pysyvät. Jep. Tosiaan me oltiin siellä Espoon Meetissä lauantaina ja oli ihan sairaan siistiä tutustua Amppuun ja Antsiin ja muihin silleen vähän paremmin. Mä linkkaan tonne alas niiden ne videot sieltä Meetistä. Itehän mä en kuvannut siellä mitään, joten näette sitten niitä juttuja. Ja mä sain lahjoja. Mä sain tällaiset pienakuoret mun puhelimeen. Tällaisia TikTok-karkkeja. Nää on ihan sairaan hyviä. Sä voisit jolle kertoa, että mistä sä oot nää hommannut, koska ihan sairaan hyviä. Olen koittanut etsiä niitä kaikkia, mutta enää ei tunnu löytyvän mistään. Sitten tällainen tikkari, kummitustikkari. Fatserin sinistä, mun lempisuklaata. Ja niin, ne oli siellä kirjekuoressa, jonka Jolle antoi mulle. Ja oikeesti ei mulle tarvis ostaa mitään, mut olihan se aika mieletöntä, että joku oikeesti tuo mulle jotain tosi hassua. Niin, no siinä ne. Miitti meni hyvin ja oli tosi kiva, että teitä oli tosi paljon paikalla ja niin. Sellaisen yleisen koosteen mä teen sitten tosiaan sen Porin Meetin jälkeen, koska sitten alkaa kaikki tämän vuoden miitit ole aika niinku silleen kasassa, kun sitten alkaa tulee jo kylmät ilmat ja sitten ei oikein ehkä huvita enää lähteä mihinkään palelemaan. Niin tehdään sitten Porin Meetin jälkeen sellainen kooste, mieli, sydän tai silleen. Mä tosiaan koitan luistaa tässä koko ajan mun tehtävistä. Mulla on ihan sairaasti huomiselle koulutehtäviä. Ja mä veikkaan, että mä en ole ainoa ihminen, joka on tälleen, että säästää kaiken viime tinkaan ja sitten kun se pitäisi tehdä, niin keksii aina jotain muuta tekemistä. Esimerkiksi nyt mä just kuvaan tätä videosta, muokkaan sen ja muuta, niin kello on varmaan sen 7, kun mä tästä aloitan tekemään niitä tehtäviä ja sit mä valvon johonkin puoleen yöhön asti ja tosi siistiä, hei. Mutta niin, ei mulla muuta oikeastaan ollutkaan. Mä vaan halusin esitellä noi jutut videolla ja silleesti. Mut tosiaan mä koitan torstaina saada aikaiseksi tämän videon.
pistäkää niitä kysymyksiä liittyen tähän tukkaan ja mielipiteitä liittyen tähän tukkaan tohon alapuolelle. Ja jos ei nähdä jos ei nähdä torstaina, niin toivottavasti me nähdään lauantaina Porissa. Niin kuin livenä. Ja niin. Ei muuta. Että nähdään ehkä torstaina, jos ei torstaina uuden videon merkeissä, niin sosiaalisessa mediassa on sitten infot siitä, että missä mut voi nähdä viikonloppuna. Joten ei mulla tällä kertaa muuta. Se on moikka! Mitä vielä piti sanoa, että mitä mieltä olisitte, että jos mä tekisin posterestante sen osoitteen, koska muutama haluaisi lähettää mulle postia, mutta mun mielestä se on jotenkin tosi epäreilua sitten muita kohtaan, että jos mä annankin mun oikean osoitteen, niin kertokaa mulle mitä mieltä olisitte siitä osoite tai postijutusta. Mut joo, ei mulla sitten muuta. Kiitos kaikille ja tilausnappi löytyy alhaalta. Joten moi moi!